one way to be sure. Viimeksi teimme alustavan tutkimukset Sarah Hawkinsin keisissä. Löysimme hätkähdyttäviä asioita. Nyt jatkamme tutkimusta pidemmälle. I just ask that you don't disturb anything. If Chief West found out about what we're doing, I'd be in serious trouble. Rottia. Paljon rottia varmasti täällä talossa. Nyt tiedämme enemmän lääketieteestä. Alkaa meillä oleekin jo. Ehkä olisi hyvä katsastaa. These bandages are covered in dried blood. The same bandages that I saw in the warehouse on the docks. And given the blood stains, I'd also say that it's the same person. Sama henkilö myös ollut siellä laitureillakin. Hyvin mielenkiintoista. The lyrics of the drunken sailor. The sea shanty. This door is blocked from the outside. Jumitettu toiselta puolelta. Seurakaamme Bradleyä. An original edition of Mary Shelley's Frankenstein. Dated 1818. Hän piti näköjään klassikoista. Paljon ikkunoita. This piano is in disrepair. Looks like the Hawkins kept it more for decoration than for music. Parempi koristuksen. Moby Dick, Melville's classic. The epic battle between man and whale. Mandatory reading for any whaler, I guess. Moby Dick, mutta piano on todellakin parempi koristuksena, jos et osaa soittaa sitä. On myös mukavampaa toisille ihmisille. A book on the first inhabitants of the island. It seems they got here around the 14th century. 14. vuosisadalla. Tiedämme vielä enemmän. Mites voisimme kehittää itseämme? Olemme hyviä tutkimuksessa. Lääketieteemme alkaa kehittyä pikkuhiljaa. Mutta salaisia paikkoja löytää paremmin. Kehittäkäämme itseämme siinä taidossa. Katsastakaamme yläkerta. Käymme saada tämä tutkimus alta nopeasti. Pois nopeasti. Alta pois. Hyvin nopeasti. Darkwater history. This place was settled back in 1692 by two families that seceded from the New England colonies. Itsellä ei jää näin monta kirjaa. A book on hunting whales. The island's staple diet last century. Ei kovinkaan yllättävä kirjavalinta. What could Sarah have done to make this person threaten to call the police? Anton Ballard. Mielenkiintoista. Jatkakaamme tutkimustamme. Tämäkin paikka on lukittu. Pääsisikö tänne sisään? Sarahin lapsen. The boys' room. Aloittakaamme tutkimus. Mitä täällä tapahtui? Lapsi tykkäsi leikkiä sotoa. Charles Fort. From what threat was Simon protecting his world? Kuvat sen seurat olivat näköjään käynnissä. Tuolla on hänen linnoituksensa.
Oliko hän sodassa osin valtakuntaa vastaan? Vai tätä puuhevosta? En tiedä vielä. Kirja. Tom Sawyer. Mark Twain. Sarah must have read it to him before bed. Tom Sawyer. Sleeping pills. Strong for an 11-year-old boy. What was wrong with this family? Unilääkkeitä. Pienelle pojalle. What nightmarish vision could have inspired them? Simon's troubles went beyond family problems. That kid saw something. Something terrified him. Tuo näyttää tutulta. Saattaa olla Migo. Mahdollisesti. Onko tämä se kalastaja kyllä? Darkwater. Ne juuri tulimme. Ehkä olemme nähneet kaiken, mitä tulimme etsimäänkin. Joten lopettakaamme tutkimus nyt täältä huoneesta tähän. Siirtykäämme eteenpäin. Meillä on vielä paljon tutkittavaa näitä raapimisjälkiä on vähän kaikkialla. Locked. Tämäkin ovi lukittu. Harmillista. Avain. Mielenkiintoista. What will her room reveal about her? Barbiturates. Sarah Hawkins must have been extremely agitated resorting to such a treatment. Perheessä selvästi tykättiin ottaa lääkkeitä runsaasti. Yes, täällä on. A barbiturate prescription from a certain Dr. Fuller. Resepti. That's a massive dose. Was Sarah violent? Saattoi olla. Katsotaan, saammeko tiirkoitua tämän. Kyllä, lukko napsahtaa irti. Mainiota. Sarah Hawkins agent was getting worried. Seems she wasn't giving any signs of life. Maximilian L. Liittyykö hän tänään tutkimukseen jollain tavalla? This ledger lists all of the paintings Sarah Hawkins sold. Dr. Fullerille ilmainen kuva. Myöskin FS-henkilölle. It seems the last one was given for free to a Francis Sanders. I wonder why. Francis Sanders. Despite what happened, they seem to have loved each other. Kohtalo toi meidät yhteen ja ikuisesti se pitää meidät yhdessä. Was Sarah Hawkins interested in the occult? What was she trying to achieve? Yrittikö hän yhdistää taidettansa okkultismiin? Tuoda kuvien kautta eldritsimäisiä hirviöitä tänne. Meidän maailmaamme. Joku meni tänne. Katsokaamme. Is anyone there? Kuva meistä. Selvästi tämä näyttää minulta.
Oliko hänellä jonkinlaisia... Oliko hänellä jonkinlaisia ennuunia? Seis! Pysähdy! Pysähdy välittömästi, tämä on laki. Seuraamme lakia. Meidän on saatava sen kiinni. Bradley, did you see which way he went? Who? I didn't see anyone. I just heard some noise. Are you all right? A man was hiding on the upper level. He ran when he saw me. He can't be far. Piru vie oikein Bradley. I'll cover you. Etkö sinä näe mitään? Pitäisit välillä silmiäsi auki. This door was closed earlier. Siltä näyttää. Where did he go? Mielenkiintoista. Tuntuu, että tämä kirjahylly on liikuteltavissa. As if the bookcase has been moved several times. Do you really think that your fugitive came in here? I don't see any way out. Käytä aivojasi kerran. Clearly, Charles Hawkins knew Captain Fitzroy very well. On jotakin, jota kapteeni Fitzroy ei meille kertonut. I wonder who the man with the glasses is in the photograph. Probably another friend of Hawkins. Selvästi. Have you seen the old maritime maps on Charles Hawkins' desk? Strange. No ship has left Darkwater Shore for years. Maybe he kept them for sentimental reasons. Mielenkiintoista. Mitäs löydämme täältä? It looks like an old seaway map. Merenkäyntikartta. 33 pohjoista, 53 läntistä. Seems like this came from a log. There must be a link with the seaway. 33 pohjoista, 53 läntistä. Se on merkitty ylös. Sillä saattaa olla jotain tekemistä asian kanssa. The Scylla. It's the boat that was stranded at the entrance to the harbor. It looks like a freehand map of Darkwater. Certain areas have been highlighted. I wonder why. Nyt saa kyllä selvää tästä hirveästi. Toivottavasti se ei ollut tärkeä. Ehkä tämä auttaa tämän avaamiseen. This globe seems to have been part of some mechanism. Katsotaas. 33 pohjoista. 55 läntistä. Oliko se? There must be a link with the seaway map. 33 53. Ehkä... jossain... tuossa... siinä se oli. Well done, Pierce. Voi kiitoksia. Charles Hawkins was a sort of traveler, right? More like an adventurer. He left for months, exploring remote places and abandoned temples. Törmäsikö hän koskaan kuninkaaseen keltaisissa? Törmäsikö hän koskaan Necronomiconia? Ehkä löydämme vastauksen siihen jossakin välissä. Secret passage under the manor.
It's like a detective novel. That guy must have already gotten far. Yeah. And he had a direct means of entry to the crime scene. We must find him. Why is this place? It's more than just a tunnel. Look. Someone's been here recently. Three seats. Kynttilät ovat vieläkin päällä. Täällä ollaan todellakin oltu hyvin, hyvin läheisenä aikana. Did Charles Hawkins use this place? Who were the others? Pitivätkö he salaisia kokoontumisia täällä? Mikä tämä on? What is this mask supposed to represent? Näyttää jonkinlaiselta eldritchimäiseltä hirvitykseltä. Ehkä meidän olisi parempi ryhtyä enemmän okkultismiin. Mutta ehkä löydämme siitä, mikä tämä on. Erikoista. This piece of cloth is unmistakably from a dress. Was Sarah Hawkins here? Ehkä Sarah Hawkins on vieläkin hengissä. Sarah Hawkins näki jotakin. Hän todisti jotakin, mitä hänen ei olisi ollut. Määrä todistaa. Ehkä hän maksoi siitä hengellään. Whatever Charles Hawkins hid here, he didn't want it in his house. Hän oli jotakin piilottanut. Mutta mitä? Oliko se mahdollisesti tuo esine? En usko, että löydän täältä enää enempää. Jatkakaamme matkaa. Jatkakaamme tätä tutkimusta syvemmälle ja syvemmälle. Katsotaan, miten löydämme täältä alhaalta. Bradley, oletko tulossa? En tule odottamaan sinua kauan. Of course. But the guy's son looks. And something tells me that the key is climbing these steps. There's tunnels all over this island. Given the size of this cave, there's got to be other entrances. Passage continues further down. Might as well start with that. I ain't gonna squeeze in there. I'll find another way. If possible, I prefer not to ruin my uniform. Fine, fine. Go look for another entrance. I'll try my luck down below. Bradley, sinä olet varsinainen diiva. Harmi, kun tuolla on kiinni. Joudumme ilmeisesti uintireissulla. Jälleen kerran. Vaatteemme eivät ole vieläkään kuivuneet edellisestä. Nyt joudumme taas tänne. Märkään paikkaan menemään. Ehkä pääsemme tuolta välistä jotenkin. Ehkä emme. Ehkä täältä pääsemme. Tämä menee vaaralliseksi. Hyvin vaaralliseksi. Ehkä pääsemme hengestämme täällä. Some kind of dream catcher. If I touch it, it'll turn to dust. Hyvin mahdollisesti. Näyttävät hyvin heikoilta. Ne olivat jossakin vaiheessa unikaappareita. An old diary. Jokin puhui heidän unissaan. These paintings must be several centuries old.
useita vuosisatoja vanhoja maalauksia. Hyvin erikoista. Tuntuu jotenkin, että tämä ei ole täältä maapallolta kotoisin ollenkaan tämä paikka. Tuntuu kuin olisimme jossain vieraalla planeetalla melkein. Mätkäämme alas. Olemme pääluolassa nyt. Emme pääse sisään valitettavasti. Tuo näyttää hyvin myrkylliseltä. Time has weakened these structures. Parempi olla varovainen. Koskaan voi tietää, koska tämä koko homma romahtaa. Voi olla, että me tulisi selviämään siitä millään tavalla. Ehkä hän meni tuonne päin. Mutta on vielä jotakin, mitä haluan tarkistaa. I don't have time to search them all. Nämä näyttävät mielenkiintoisilta. Mitä kaikkea täällä on? Otan vähän palan öljyä. It looks like animal oil, but certainly not whale. Ei todennäköisesti ole palan öljyä. Ehkä ne ovat peräisin jostain muusta hirvityksestä. Olisi oma veikkaukseni. Mysteeri tiivistyy entistä enemmän. Mitä me mahdamme löytää täältä syvyyksistä. What's going on here? Piers! Keep your voice down. We're not alone. Good God. What have you got me into? Hiljempää. We'll see. I'll go on. Try to go down on your side. Yeah, there's a passage. I'll meet you at the bottom. Ehkä meidän olisi parempi pitää pienempää ääntä. Te ette kuule meitä. Ehkä joudumme menemään tuonne alas. Jotakin kautta. Ovatko he uhraamassa jotakuta? Onko tuo Sarah Hawkins? Se on mahdollisuus. On mahdollista, että se on Sarah Hawkins. Ehkä edemme pelastamaan hänet vielä. Mitä hirvityksiä täällä on? A mass grave. Näyttää hirvittävältä. Tämä näyttää pelottavasti meiltä. Locked. Lukittu. Tarkastelkaamme tätä maalausta. Alas syvyyksiin. I can't breathe. What's happening? Minun päästävä täällä pois äkkiä. No, damn it. I must find a way out of here. Kukittu. Olen paettava äkkiä. Tuonne päin.
sieltä pääsemme eteenpäin. Tuntuu, että tuo kävi mielenterveyteni päälle kovasti. Mutta me näemme seuraavalla kerralla. Tämä on ollut rumimpeleisiä. Nähkäämme seuraavalla kerralla. Heipä hei.